ja niin edelleen. No niin, ollaanko me valmiita? Maija, ootko valmis? Kyllä minä olen, kuulkaa, kuten aina. Sanna, ootko valmis? Okei, loistavaa. Ja tästä lähtee. Tässä on Helsinki Real. Minä olen Juha Häkkinen, toisena juontajana Maija Ilmoniemi. Ja vieraana meillä on tänään lahjakas ja erittäin hyvän näköinen Sanna Wikström. Tervetuloa. Kiitos. Paras hetki tämä, kun sinä reagoit tuohon yhtä iloisesti kuin kaikki muut. Ja nyt poskipunat. No hyvä, nyt sä oot niin kuin hyvän näköinen, kun poskipunatkin on kohdalla. Eikö ne valahti? Ai ne valahti. Ehkä jopa kaulaansa. No onneksi sulla on huivi. No, ei näy, mulle tulee sellaisia jännityslaikkuja. Okei, no niin, hyvä. Mutta tää ei ole onneksi jännittävää, vaan tää on tosi ihanaa. Koska tänään puhutaan aika paljon sinusta ja sinun jutuista. Ai se ei ole jännittävää? Ei se ole jännittävää, kun itsestähän on hirveän helppo kertoa. On. Tavallaan, ainakin. Sitten kun pääsee vauhtiin, niin sitten tulee asia. Hei Sanna, sä määrittelit äsken niin hirveän hyvin itse, että miten sut voisi tässä esitellä, niin mä nyt käytän sitä. Sanna, sinä olet hyvinvoinnin sekatyöläinen. Kiitos. Tervetuloa Kiitos. Meidän vieraaksemme. Olet myöskin Hidasta elämää -sivuston toinen perustaja ja kaiken näköistä teet, mahdollisia juttuja hyvinvoinnin parissa hyvin pitkälle. No, me tehtiin tämä niin vähän yhteistyössä tämä määritelmä, mutta kerro sä nyt vielä tähän alkuun, että kuka oikeastaan on Sanna tänään tässä ja nyt? Kuka on Sanna? Musta tuntuu, että mä oon sellainen elämän ihmettelijä ennen kaikkea. Että mulla on tosi vahvasti tällä hetkellä just semmoinen vaihe elämässä, että mä jotenkin tosi mielenkiinnolla havainnoin, mitä tapahtuu. Ja sit mä innostun kaikista ihanista sattumista, mitä elämässä on. Mä oon ehkä sellainen niin kuin elämän ihmettelijä. No minkälaisia sattumia tapahtuu just nyt tällä hetkellä? No ihania sellaisia asioita, että jos on pitkään ollut semmoinen vaihe, että tuntuu, että asiat jotenkin seisoo tai on passiivisia. Mä huomaan, että on semmoista henkilökohtaista prosessointia aika paljon, mikä samalla vapauttaa voimavaroja ja myös havainnointikykyä. Ja sitten kun alkaa kattelee ympärille ja havaitsemaan asioita, niin huomaakin, että ei hitseläinen, että kaikkihan on jo olemassa, että kyse on vaan siitä, että näenkö mä ne asiat. Ja tämä oivallus on tuonut paljon hyviä ihmisiä ja hyviä asioita elämään. Mielenkiintoista. Eli silmät auki havainnoiden menet jokaiseen päivään. Joo, ja sitten pyrkinyt myös hirveästi sellaiseen suhtautumiseen, että ei ole sellaista ennakkokäsitystä. Voi olla, että palaverilla on joku agenda tai joku, josta me puhutaan, mutta mä ymmärrän myös sen, että siinä hetkessä voi tapahtua paljon muitakin asioita, kuin vaan se, mistä ollaan alun perin ryhdytty keskustelemaan. Tämä vähän pätee niin kuin tähän meidän showhunkin aika pitkälle. Saattaa olla, että keskustelu siirtyykin ihan toiseen juttuun, kun mielenkiintoinen impulssi vie. Mä luulen, että tänään tapahtuu myös sun kanssa. Niin. Joo, ja uskaltaa lähteä sit mukaan siihen. Monesti on niin kuin sellaisia rajoitteita, että no enhän mä nyt voi ja ei tää nyt ole mulle mahdollista ja en mä nyt uskalla pyytää. Ja sit mä oon opetellut sitä, että mä oonkin pyytänyt. Mä oon kysynyt, että hei voit sä jeesaa tai että miltä tää kuulostaisi. Ja sit kun oon huomannut, että ihmiset on ihania ja auttavaisia ja myöskin innostuvia yksilöitä, niin se on jotenkin tosi palkitsevaa. Siis todella palkitsevaa. Hei, sä oot kulkenut pitkän ja mielenkiintoisen tien. Voisiko nyt sanoa sitten näin, kun tämä sekatyöläistermiä käytetään, niin tuommoista median sekatyöläisestä ja päätoimittajasta ja mistä ikinä tähän hyvinvoinnin sekatyöläisyyteen sitten. Mikä sun tarina on? Ja siihen tarinaan tietysti vahvasti myös liittyy sitten tämä Hidasta elämää -sivusto, joka sai joskus jo aikoja sitten alkunsa. 4 vuotta sitten itse asiassa 1.10. tulee Hidasta elämää -sivusto. 4 vuotta. 4 vuotta. Joo. Mistäköhän tarinan kuuluisi alkaa? Siinä on niin hirveän monta kohtaa, että mistä sen oikeastaan voisi aloittaa, mutta oikeastaan ehkä sellainen teema, mikä omassa elämässä on vahvasti ollut läsnä, niin sellainen perinteinen suorittamisen tapa, että on ollut hirveän hyvä koulussa ja on ollut hyvä siinä, mitä on harrastanut. Mä oon juossut pika-aitoja nuorempana ja on ollut hyvä siinä ja kaikkea mihin on ryhtynyt, niin on ruoskinut itseensä niin paljon, että on helkkarivi ollut tosi hyvä kaikessa. Mutta sitten ei ole nauttinut mistään. Ja sitten se matka siitä, että mä
toteutan elämässä muiden toiveita, niin siihen kohtaan, että mä nautin elämästä, niin siinä on aika monta asiaa käynyt läpi, aika monta riitaa joutunut ihmisten kanssa tekemään ja nyt jälkeenpäin kun niitä katsoo, niin ne on kaikki opettanut kyllä tosi paljon itsestä ja myös siitä, että miten mä haluan elämää elää. Totta kai ihminen, jos toteuttaa vaan muiden toiveita, niin siinä alkaa energiat ehtymään, siinä tulee kiukkuseksi ja siinä haluaa ihan hirveästi kaikkea ja mikä ei tyydytä. Ja tällaista tietä mä oon oikeastaan nyt vuosia jo kulkenut. Että on alkanut havaitsemaan sitä, että mikä mulle tuottaa iloa ja ryhtynyt sit seuraamaan sitä. Ja ei myöskään sit sellaista... paljon taloudellisia pelkojahan siihen aina melkein liittyy, ellei ole hirveät varat tilillä. Mutta siitäkin huolimatta niin kun se uskallus siihen, että mä oon tällä erää vaan kerran. Mä pyrin opettelemaan ja oppimaan ja sitten samalla myös nauttimaan ja iloitsemaan asioista. Mä luulen, että se on yksi sellainen iso oppikoulu. En mä sano, että mä oon siinä perillä millään tavalla. Että mä opettelen sitä, mutta ihana on tuntea niitä ilonpilkahduksia myös siinä tekemisessä ja siinä, että tietää, että mä teen oikeat asiat silloin, kun tää tuntuu hyvältä. Ja silloin, kun se tuntuu hyvältä, niin tuntuu, että asiat myös asettuu mun eteen ikään kuin semmoiseksi niin kuin poluksi, joka vaan rakentuu koko ajan siihen mun eteen, kun mä teen sitä, mistä mä nautin. Oliko sulle joku tai mikä oli sellainen erityinen hetki, jossa sä sitten tajusit sen, että hei, nyt mä en ehkä nautikaan tästä kaikesta, missä mä oon niin kuin täydellinen ja loistava ja hyvä? Oli se varmaan, mulla on piirtynyt mielikuvissa sellainen hetki, jos mulla on hirveän iso maha, mä oon palaverissa kello 18 illalla, mä huomaan, että mä en ole syönyt siis iso maha sen takia, että mulla on vauva mahassa. Kello 18 ja mä en ole syönyt lounasta siihen mennessä, mä pistää mahasta ihan hirveästi ja mä yritän esittää, että ei satu. Ja syön palaverisämpylää ja siinä hetkessä mä tajusin, että nyt tässä on joku pielessä. Että nyt ei mene asiat ihan oikein. Ja siitä lähti oikeastaan sellainen, niin kuin mä sanoin, että elämä tuo semmoista tietynlaista polkua eteen, se tuo oppikouluja ja erilaisia kompastuskiviä, joissa on mahdollisuus katsoa sitä, että missä kohtaa mä oon ja mihin mä oikein menossa. Mutta myöskin niitä ihania asioita, jotka johdattaa oikeaan paikkaan. Niin mulla tuli sellainen monen vuoden elämänjakso, josta mä jouduin jäämään sairauslomalle silloin raskauden loppuvaiheessa. Ajattelin, että sit kun se vauva syntyy, niin sit mä voin relata ja vähän hengittää ja nukkua paremmin. No sit kun se vauva syntyi, niin 2 viikon ikäisenä alkoi itkemään ja itki 2 seuraavaa vuotta noin kello 01:07. Sitten mä yritin palata töihin siinä. Mä olin päätoimittajana ollut ja sitten mun pomo sanoi, että nyt meillä on sellainen tilanne, että olisi sellainen toivo, että ryhdyt liiketoiminnanjohtajaksi tähän yritykseen. Ja siinä kohtaa mä melkein aloin itkeä, vaikka mä tiesin, että hän oli siitä tosi fiiliksissä ja ajatteli, että nyt tässä on mahdollisuus. Mutta mä kuitenkin tajusin sen oman realiteetin, että mä en ole melkein 2 vuoteen nukkunut. Ja mä 1 yön itkin ja sitten mä menin töihin ja mä kädet täristen mä sanoin, että mä en pysty. Mä en vaan pysty tähän. Et mulla oli jo päätoimittaja aikana, joka oli kuitenkin sitä mun ammatillista osaamista kuitenkin lähempänä, niin oli hirveästi hommia ja nyt mulla oli se lapsi kotona, joka ei nuku. Ja jotenkin jälkeenpäin kun katsoo sitten asioita, niin ymmärtää, että miksi erilaisia asioita tapahtuu. Et mä silloin päätin, että mä haluan perustaa oman yrityksen ja mä jäin työttömäksi hetkeksi aikaa puhaltelemaan ja katsomaan sitä tilannetta. Ja sitten mun mies sairastui syöpään, eli Hidasta elämää -sivuston toinen perustaja. Niin silloin meillä oli sellainen elämänvaihe, että
Hän sairastui syöpään ja lapsi ei nukkunut. Ja siis perustarpeista joutui niin hirveän koville ja siinä elämän organisoinnissa, mutta myöskin sit siinä kuoleman mahdollisuuden kohtaamisessa. Ja siinä nousi hirveästi asioita pintaan silloin ja niitä kävi sitten läpi ja meillä oli sitten semmoinen vähän pidempi hakuprosessi niin kuin perheen kanssa, että miten se dynamiikka siitä lähtee toimimaan ja sitten jokunen vuosi meni ja sitten todettiin, että se dynamiikka ei toimi parhaalla mahdollisella tavalla. Mutta näin jälkeenpäin kun katsoo, että me toimitaan yhteistyössä Hidasta elämää -sivustolla ja mitä parhaimmassa yhteistyössä, että se on meille todella inspiroiva tapa olla yhteydessä. Ja toki meillä on yhteinen lapsikin ja kaikkea. Mutta nämä kaikki, musta tuntuu, että elämässä tuli sellaisia esteitä vastaan, jotka sanoo, että nyt pysähdy, nyt hidasta ja nyt kato ympärille ja ennen kaikkea kato sisäänpäin. Ja se on oikeastaan niin kuin rajuinta, mitä ihminen tekee tai pystyy tekemään, on se, että kun lähtee kuorimaan niitä omia sisäisiä kerroksia, että mitä sieltä tulee, niin niiden kohtaaminen, niin se on aikamoista. Se on aika hurja prosessi. Niin, ei pelkästään se, mitä ulkopuolella tapahtuu, vaan se, mitä sisäpuolella tapahtuu, jos uskaltaa katsoa sitä ja tavallaan ymmärtää, että mä oon myös vastuussa siitä, että mä voin jatkaa tällä tavalla kuin aikaisemmin ja olla käymättä läpi niitä asioita. Tai sitten mä katson sisäänpäin ja kestän sen niin kuin tuskan ja tietyn vaiheen ja pystyn jatkamaan eteenpäin. Kuorema on ehkä sellaiset, mitä mä nyt jälkeenpäin näen, niin sellaiset esteet siltä ilolta, joka on siellä kaiken ytimestä. Mä jotenkin uskon siihen, että meidän kaikkien perusolemukseen liittyy se ilo ja toiset ihmiset tulee ehkä vähän muistuttamaan tai asiat muistuttaa meitä siitä, mikä se ilon tunne on. Ja se on kaikkien niiden uskomusten ja tunnelukkojen ja tuntemusten ja kokemusten alla. Siellä se on. Ihan rauhassa odottaa, että ensin puretaan sieltä ne ylimääräiset karstat veke. Miten, siis meillä on varmaan katsojissakin ja varmaan meistä jokainen on jotain kokenut sellaisia tilanteita, joissa pitäisi niitä kerroksia lähteä purkamaan ja vaikeita elämäntilanteita, niin mitä sä voisit, niin kun nyt kun sä näet jo oman prosessista tälleen vähän kauempaa jälkiviisaana, se on vähän rumasti sanottu, mutta kuitenkin jälkikäteen, niin mitä sä voisit sanoa tämmöiselle ihmiselle, joka on ehkä just nyt siinä pisteessä, että elämä tuo vaan niitä esteitä eteen ja pistää purkamaan kerroksia tai pistää kohtaamaan itsensä? Mä jotenkin näen silleen, että meillä on jokaisella vapaa tahto, että sen aikaa, kun niitä tarvii kompensoida ja tavallaan kääntyä poispäin itsestä, niin se aika tarvitaan. Ja ketään ei voi pakottaa, eikä ketään saa pakottaa siihen, että se on jokaisella sellainen oma henkilökohtainen oivallus, että mä en enää halua jatkaa tällä tavalla. Mä haluan, että mun elämä on jotain muuta. Ja nyt kun sä sanoit, että kun mä katson tätä prosessia jälkikäteen, niin tähän asti prosessia jälkikäteen. Mä näen jotenkin, että mä oon koko ajan prosessissa ja nyt mä ymmärrän vaan sen, mitä mä näen taaksepäin ja mitä tässä hetkessä. Mähän en voi tietää, mitä on tulossa. Kyllä. Mutta ehkä sellaista niin kuin vapautta ja semmoista niin kuin armollisuutta itseä kohtaan, että sitten kun se tuntuu itsestä oikealta ja tuntuu, että tämä on se kohta mun elämässä, niin silloin lähtee. Välillä voi olla semmoisia, että pieniä tekee oivalluksia ja sitten taas vähän niin kuin siellä täällä tuolla. Sitten tulee taas toinen, voi tulla isompi juttu. Voi olla, että ne on ulkopuolisia asioita, voi olla, että ne tulee sisältä. Semmoisia tuntemuksia, että mä en voi jatkaa enää tätä samaa kaavaa. Tai monesti elämässä huomaa, että nämä samat asiat toistuu. Ja silloin on hyvä kysyä, että miksi ne toistuu. Ei se johdu muista ihmisistä, koska me vedetään puolemme aina niin kuin tietynlaisia oppeja ja kokemuksia, jotta me voidaan oppia itsestä jotain. Näin mä ainakin uskon. Sulle tuli sitten jossain vaiheessa
mukaan, tässä nyt on jo muutaman kerran se maaginen sanayhdistelmä hidasta elämää mainittu, niin tätä sun prosessia ja niin kuin sanoit itsekin, niin entisen miesi kanssa sen perustitte yhdessä. Mikä on ollut hidasta elämää sivuston rooli sun elämässä ja tässä päivässä? No silloin oli ainakin alkuvaiheessa, tai onhan sillä ollut hirveän iso rooli, mutta se alkuvaihe ensimmäinen 10 kiteytyi just siihen, kun mä kieltäydyin sitten uudesta työtoimesta ja jäin työttömäksi ja mä mietin, että miten mä saan tätä mun journalistista paloa jotenkin niin kuin kanavoitua jonnekin. Et silloin blogit 4 vuotta sitten ei ollut vielä niin hirveän yleisiä, ei jokaisella ollut blogia vielä. Ja sitten Pekulla oli ollut joskus 90-luvun tietämissä ensimmäisen syövän jälkeen niin tullut tämä sanapari hidasta elämää. Ja hän sitten aina välillä mulle sitten sanoi, että tämmöinen juttu nyt hänellä pyörii tuolla mielessä. Ja sitten tuntuu, että nyt on se oikea aika lähteä kokeilemaan, että mitä se voisi olla, jos se olisi nettisivusto, niin mitä se olisi. Ja ensimmäinen vuosi siinä meni sillä tavalla, että mä kirjoitin jokainen arkipäivä sinne yhden julkaistavan artikkelin ja sillä me päästiin semmoiseen 30 000 lukijan kuukausivauhtiin. Ja nyt 4 vuotta myöhemmin pistetään sitten 0 perään, eli 300 000 kasvavasti, että tosi paljon ihmisiä selkeästi kiinnostaa toi henkinen hyvinvointi ja oikeastaan sellaiset elämän peruskysymykset, josta ollaan ehkä jonkinlaisessa kiireessä, tai moni on kaikonnut ja mennyt vähän kauemmas ja sitten alkaa funtsia, että hetkinen, mistä tässä elämässä nyt oikein olikaan kyse? Mä oon aina mietityttänyt, että onko se niin kuin, ja tällä on nyt näitä, sä tiedät nämä paremmin nämä äidinkielen hienot sanat näihin asioihin liittyen, mutta onko se siis niin kuin, että tämmöinen käsky, siis mikä onko se imperatiivi, että hidasta elämää, sinä hidasta elämää, vai että niin kuin elämme tässä niin kuin hidasta elämää? No, tämä oli sama kysymys, minkä mä kysyin Pekulta, kun se pyysi mut Facebook-ryhmään, jonka nimi oli Hidasta elämää, ja kysyi, että onko tämä käsky, onko tämä imperatiivi vai onko tämä toteamus. Ja sanotaanko näin, että suomen kieli on aivan ihana, että siellä on paljon monimerkityksisiä juttuja, että jokainen voi ottaa siitä sen, minkä kokee omakseen. Ja ehkä tuohon niin hidasta elämään sanapariin, mä oon funtsinut tosi paljon siitä, kun lähettiin, kun hidastaminen ja downshiftaaminen ei ollut silloin vielä mikään sellainen ilmiö. Sitten siitä tuli jonkunlainen sellainen ilmiö ja siihen liitettiin sellaisia mielikuvia, että lähdetään joogaamaan Nepalin vuoristoon tai makaamaan Thaimaan rannoille. Ja se oli se mielikuva, että ne laiskurit, ne hidastajat ja pirulaiset, jotka ei maksa veroja ja lähtee vaan karkuun elämää ja itseäänkin ehkä. Mutta ehkä siinä on niinku, mulle sen hidasta elämää sanaparin merkitys oli jo alkuvaiheesta semmoinen jonkinlainen niinku tasapaino, että kun oli sitä nopeata, arki oli nopeata ja kiireistä, niin jotta sen saa tasapainoon, täytyy olla jotain hidasta. Ja silloin kun nopea ja hidas, niitä on tasapainossa, niin silloin se vaakakuppi pysyy hyvin niin kuin balanssissa. Et jos on nopeata, niin me tarvitaan myös hidasta. Ja mä oon itse hirveän nopea tekemään asioita ja semmoinen niin kuin parhaimmillaan aika säpäkkä ja monta rautaa tulessa. Mutta sen mä oon oppinut, että jos mulla on sitä nopeata, sit mulla tarvii olla sitä hidasta myöskin. Et siellä on niin kuin sellainen tasapainoajattelu ja se ei tarkoita sitä mulle ainakaan, että jotenkin luovutetaan tai syrjäydytään elämästä, että en halua olla mukana rakentamassa tätä yhteiskuntaa tai työelämää tai muuta, vaan että siinä on enemmän sellaista niin kuin pieniä hetkiä, että meidän slogan on muuttumassa nyt ihan tässä syksyn aikana sellaiseksi kuin hetki itselle. Että jos sä teet kovasti, niin sitten on se hetki itselle, kun sä voit ottaa vähän hitaammin. Ja se on ihan ok. Kyllä.
Niin, ehkä se olisi meille kaikille aika hyvä tämmöinen niin kuin elämän peruslanka-ajatus. Että kerro vielä vähän tuosta Hidasta elämää -sivustosta semmoiselle kuulijoille, jotka ei ole siellä piipahtanut. Että millainen se on nykyään? Mitä sieltä saa, kun menee sinne käymään? Siellä on yli 20 eri bloggaria, jotka kirjoittelee henkisestä hyvinvoinnista. Siellä voi olla reseptejä tai mitä kaikkea mahdollista siellä on, mutta jokainen lähestyy asioita omasta näkökulmasta ja oman elämän kokemusten kautta. Monilla on myös semmoista ammatillista taustaa, että on meditaatio-opettajia, on jonka-opettajia, on EFT-kouluttajaa tai psykologia, energiahoitajaa. Siellä on paljon niin kuin eri henkisen hyvinvoinnin ammattilaisia, myöskin niin kuin teoreettiselta taustaltaan. Meillä on myös yksi kestävän kehityksen tutkija kirjoittajana ja blogeja siellä on toiveessa, että tulevaisuudessa myös enemmän ihan artikkeleita ja henkilöhaastatteluita. Kolumneja löytyy. Mitäs vielä? Tässä voisi niin kuin tehdä semmoisen jotenkin yhteenvetopäätelmän, että vähän tämmöinen niin kuin nykyajan mediatalo tai tämmöinen niin kuin keskittymä, joka keskittyy yhden teeman ympärille. Aikaa itselle. Aikaa itselle, kyllä. Ja mitä se tulevaisuudessa tulee olemaan, niin sitä ei voi tietää, annetaan kaikille mahdollisuus, että mitä mahdollista se voi olla, mikä luo ja lisää ihmiselle hyvinvointia, mitä me voidaan verkossa tehdä sellaista. Meillä tulee pieni lehti nyt, messujakelulehti, ja mä oon ollut tietenkin ihan innoissaan tekemässä lehden tekemässä sitä ja ihan fiiliksissä siitä projektista, koska konkreettinen tuote on aina niin konkreettinen. Ja no on se nettisivukin aika konkreettinen kyllä. On se aika konkreettinen ja sitten ihana on kuulla niitä tarinoita ja saada meilejä ja kaikenlaisia palautteita sit luennoilla ja koulutuksissa, että hei, että kun mä luin Hidasta elämää -sivustolta sen kirjoituksia, kun mä oon nyt seurannut, niin mä oon kulkenut tällaisen polun, että oikeastaan parasta, mitä voi saada tollasesta, on se, että joku on oivaltanut jotain, mikä on helpottanut se elämää. Se on ihan huikeaa. Onko se just toi kulma tavallaan, mikä on tehnyt sitä sivustosta niin valtavan suositun, vai minkä sä arvelet, että on sen suosion taustalla? Mä luulen, että tässä ajassa on jotain sellaista, että kun mennään ääripäähän, mennään sinne nopeuden ääripäähän ja tulee niitä YT-neuvotteluita, vähennetään henkilökuntaa ja ne, jotka jää töihin, ne joutuu vielä tiukemmalle. Ne, jotka lähtee, joutuu miettimään, että hetkinen, mitäs tässä nyt? Että nyt mä oon tullut tähän asti ja mitä nyt tapahtuu. Ja yleensä silloin, kun tulee se semmoinen hiljainen ja seesteinen vaihe, niin alkaa nousee myös niitä omia prosesseja pintaan. Et varmaan se on, mä en tiedä, mutta mä voisin arvioida, että tämänhetkinen tilanne, missä moni meistä elää, niin aiheuttaa sen, että haluaa vähän pohtia asioita syvemmin, eikä vaan juosta siinä oravan pyörässä ja tehdä sitä, mitä pyydetään ja niin paljon kuin pyydetään ja koko ajan ja vaan lisää. Ja sitten just kun pääsee siihen haudan reunalle, niin sitä suoraan sinne. Musta tuntuu oikeastaan, että toi teidän niin tämä uusi slogani nyt niin kuin toimii aika hyvin, koska niin kuin, ja peilaten, mitä sä just sanoit, että ihminen varmaan ihan oikeasti, kun se tulee Hidasta elämää -sivuston niin kuin, tarinoiden äärelle, niin hän saa sen pienen ajan itselle, jota ehkä siinä oravan pyörässä ei sitten saa. Kyllä, ja ehkä jonkun semmoisen siemenen, joka jää itämään. Ehkä jonkun ajatuksen, ehkä jonkun oivalluksen, ehkä jonkun listauksen. Tai jonkun, joka tuntuu siltä, että just näin, että oli hyvä muistutus mulle just, että näinhän se elämä menee. Ja sitten taas kun hyppää sinne oravan pyörään, niin sitten ne unohtuu ja taas voi palata muistuttamaan itseänsä siitä. Se ei tarvitse olla kuin yksi pieni ajatus, mikä saattaa pistää aika isonkin. Kyllä. Ei käytetä nyt sanaa pyörän, ettei se viittaa siihen oravan pyörään, mutta jonkun jutun liikkeelle. Joo, oman prosessin. Joo, kyllä. Apropos oravan pyörä, sä oot tehnyt, onko ne nyt jo painosta tullut ja ihan saatavilla kaikkien stressinhallintakortit? Mitkä ne nyt sitten oikein on? No ne on sellaisessa pelikorttiformaatissa ilmestyneet 50 korttia, joista jokaisessa
erilainen stressinhallintaharjoitus. Että siellä on paljon hengitysharjoituksia, mielikuvaharjoituksia, mutta myös ehkä muutamia sellaisia toiminnallisia harjoituksia. Eli voi ottaa korttipakan, sekoittaa sen ja laittaa auki ja ottaa fiiliksiä sieltä yhden kortin ja katsoa, että mikä harjoitus sieltä tulee. Ja ne on sellaisia lyhyitä, 5-10 minuuttia, jos halutaan lyhyempänäkin, niin voi tehdä. Ja niitä voi tehdä siis vaikka bussissa tai kauppajonossa tai työpaikan kahvipöydällä. Kauppajonossahan niitä tarvitaan. Silmät kiinni ja sitten lähtee tekemään sitä mielikuva- tai hengitysharjoitusta. Ja mun ajatus on jotenkin sellainen, että se ei riitä, että niin kuin me tavallaan saadaan stressinhallintakiintiö täyteen sillä, että käydään viikonloppuretriitti tai kesälomalla todetaan, että ai niin, tätä se oli ja nyt mä tiedän, miten mun pitää suhtautua siihen arkeen. Vaan että se stressinhallinta niiden lisäksi pitää myös istuttaa sinne arkeen ihan jokaiseen hetkeen, niin kuin hampaiden pesu, että me osataan pestä hampaat aamulla ja illalla ja se ei tuota meille mitään hirveätä tuskaa. Niin se, että kun siitä tulee rutiini ja oppii niitä harjoituksia, niin ne muuttuu myös automaattiseksi, että voi olla, että ensimmäisen vuoden käyttää kortteja ja sitten yhtäkkiä huomaakin, että sen jälkeen ei enää tarvitse. Mä tarviin, mistä noita saa? No niitä saa kohta Hidasta elämää sivustan kautta ainakin ja on myös yritysmyynnissä. No niin, kaikki ostakaa. Ja kaupoista myös. Loistavaa. Hyvä. Hei, no miten jos voisit soittaa parikymppiselle Sannalle, niin mitä sä sanoisit tuolle naiselle? Sanoisin silleen, että älä ressaa niin hirveästi, että hengitä ja hengitä. Ja sitten mä sanoisin ehkä, että kaikki menee ihan hirveän hyvin. Että ota rennosti ja mieti, mistä sä tykkäät. Ja lähde kohti sitä. Okei. No niin. No sitähän sä oot tehnyt. Niin. Kuitenkin. Mikäs on paras neuvo, jonka sä oot saanut joskus joltain? Paras neuvo? No äkkiseltään tulee mieleen mun hyvä ystävä, joka oli, en tiedä onko tämä paras, mutta tämä on yksi sellainen tärkeä, minkä hän oli nähnyt jossain lastenohjelmassa ja se oli, että kaikki menee aina eri lailla. Ja se oli mun mielestä ihana oivallus, että mä voin hirveästi suunnitella asioita ja pakottaa niitä menemään tietyllä tavalla, mutta kaikki menee kuitenkin aina eri lailla. Elämässä on yllätyksellisiä asioita ja sitten kun ne kääntää niin, että mä jään odottaa mitä mielenkiintoista ja mitä ihanaa yllätyksellistä, niin siitä tulee myöskin kiva asia, eikä niin, että ne yllätykselliset asiat on vaan mun suorittamisen tiellä. Kaikki menee aina eri lailla, kyllä. Näihin sanoihin on varmaan aika hyvä päättää tämä meidän erilainen haastattelu. Kyllä vaan. Tai keskustelu. Niin. Sinähän puhuit. Aika alkaa olla täysin, mutta kiitos Sanna tosi paljon, Kiitos. että pääsit Oli piipahtamaan kiva täällä meidän Kiitos. juttutuokiossa. Ja kaikkea hyvää sulle jatkoa. Kiitos. Kiitos.